No niin, ja morjesta vaan kaikille, ja tervetuloa teille uutta Pirtoa tässä videossa. Pelataan kerran FIFA 22, ja tänään tullaan avaamaan uusi tämmönen kämppäin player pick, eli periaatteessa party pack player pick, eli player pick, josta tulee jostakin muutamista promoista pelaajia mahdollisuus saada, eli on mahdollisuus saada jotakin hyvää. Mä oon tehnyt sen jo, mutta sitä ei joskin syystä näy, joten mun pitää ostaa joku, no avataan tämmönen preview-paketti, ja sitten hetkone. Mitä? Hetkonen, pitääks tää niinku ostaa? Aa, niin tää varmaan pitää ostaa, että tän niinku saa... Saa niinku, tietekö te... Et se niinku osteta, vaan se niinku... Se niinku heittää mut sinne, koska mun mielestä tää... Tein sen kyllä, osan tämmönen. Ja... Joo, no niin. Mä vähän säikäin, että se ei tullu. No joo. Eli yksi of kaksi kämppään päki, eli kaksi pelaajaa. Ja sitten tosiaan tulee muistaa... Mä en tällä hetkellä muista, mitkä nää promot on, mistä näistä niinku voi tulla. Ainakin Road to Final, siitä toivoisin jotakin hyvää korttia. Että Road to Final on varmaan paras promo, mitä täältä niinku voi saada. Hyviä pelaajia. Tehdäänkö vaikka silleen, viime kerralla meillä oli kaksi, se on myös toinen tehtävissä, mutta mulla ei riittänyt pelaajat vaan sinne yksinkertaisesti. Tai siis mulla ei ollut informeja tarpeeksi, joten mä ajattelin, että se on fiksupaa tehdä sitä myöhemmin se toinen, vaikka huomenna tai jotain tämmöstä, kun tulee noin. Tulee noin raivauspalkinnot, mutta kuitenkin, niin tästä se pelaa. Niinku pelaaja, joka valitaan tästä, niin pelataan siellä yksi matsi. Toivottavasti se on joku hyvä, mutta ei kai siinä muuta kuin lähdetään avaamaan. Viimeksi tosiaan kun avattiin, niin se ei ollut mikään erikoinen, joten mä en oota mitään. Oh! Oi oi oi! Tolisso on kova! Come on! Kuten mä sanoinkin, niin melkein aina kun tulee Road to Final, niin se on hyvä. Ja toi on hyvä, se on yli 300 tonnia. Se ei ehkä mene kyllä mun tiimiin, tai niinku tällä hetkellä. Että jos tää päivittyy, niin tää voi tulla kyllä paremmaksi, mutta... Ainoa mikä tässä on huono on tupla kolmen tähän, että tää ei ole ehkä niin erikoinen, mutta mä kuitenkin nimen tänne, että mahtava tuuria tai jotain tämmöstä, koska kyllä toi kuitenkin on niinku siihen verrattuna, mitä mä saan esimerkiksi viimeksi, niin paljon parempaa. Joten mä oon kyllä nimentä varmaan, koska viimeksi mä sain Jobos Line ja sitten Labordin, että toi on semmonen, mitä voi käyttää kuitenkin. Mä en ehkä käytä, mutta, tai mä kyllä käytän tässä videossa tänään se, tänään yhdessä Rivals Matsissa, koska mun pitää voittaa kaksi Rivals Matsia, että se on niinku... saadaan molemmat tehtyä video ja näin. Ja tosiaan tänään ei tullut Foodrat videota, koska tänään oli jotakin kontenttia edes tehtäväksi. Mutta tosiaan tää on Tolisso, Corentin Tolisso, tämän skillit ja weakfoot on ainoa, mikä tällä kortilla on huonoa. Tää on päivittyvä kortti, eli tää tulee päivittymään aika pakosti, koska Bayerni tulee varmaan pääsemään aika pitkälle tossa mestariliigassa. Musta tuntuu, että tulee pääsemään semifinaaliin, ellei jopa finaaliin. Ehkä semifinaaliin luultavimmin. Eli tää kortti tulee päivittymään, avaat semmosen 9.3 tai jotain tämmöstä, että tästä tulee aika hullu kortti. Että muutenkin tekis vielä kyllä säästää tämän, mä veikkaan kuitenkin, että joskin vasta tää menee SPC:hen, mutta siihen nähdään, että tää ei oo mikään isoin älä. Koska toi SPC muistaakseni maksaa joku 60-70 tonnia, että siihen nähdään tää vörtti. Mutta se ei vaan mene mun tiimiin. No, sehän on niinku hetkonen. Se on parempi kuin Pogba. Linkkien puolesta ei ihan, eikö hetko, että jos tehdään tälleen, niin Salahin keimistä tippuu, mutta muuten kenenkään keimistä ei tipu. Mä en tiedä, onks Pogba parempi kuin... Ei se varmaan oo. Musta tuntuu, että Pogba ei oo parempi kuin Tolisso. Se olisi toinen RTTF, joka päivittyisi. Tää on vieläkin aika kallis, mä en ymmärrä miten toi on noin kallis vieläkin. Koska jos me vertaillaan statseja, niin Pogba häviää aivan täysin kaikessa, totta kai. Pogba löytyy tää viitetään skillit, näin tää weakfoot, joka on tosi paljon parempi. Et en mä kyllä varmaan tätä tuu vaihtamaan, sen mä uskon kyllä, että ei tule tekemään sille mitään oikeesti. Mutta ihan tälleen hauska mun mielestä miettiä, että se niinku menis tänne tilalle sinänsä. Kaikilla muulla jos ei mietitä Salahin kemistriä. Että se olisi ihan hauska kyllä testata, mutta Pogba on tosiaan kyllä hyvä kortti. Sillä on se parempi skilli, tää weakfootti, joka kyllä muuttaa. Mä toivoisin, että tää päivittyy silleen, että se muuttuisi vaikka tupla 4 tähän. Silloin mä voisin jopa ottaa Pogban pois tiimistä, koska Pogballa on jotenkin toi pace-jakauma, accuracy ja sprint speedin jakauma on tosi häiritsevä. Eli se ei kiinny yhtään hyvin, joka on häiritsevä, koska mä kyllä välillä niinku keskentällä teen pieniä juoksuja, en pitkiä juoksuja, mutta silleen niinku pikkusen keskellä juoksen ja näin. Niin kyllä se kiihtyvyys tarvitsisi olla aika suuri. Esin taas tykkäsin sille, että se olisi niinku esin tässä 84 accuracy, 84 sprint speed, eikä 88 accuracy, 81 sprint speed, mutta niin. Mä en kuitenkaan ehkä mitään halua käyttää tälle mitään. No ehkä voidaan käyttää joku Game Master Style, mutta ei ainakaan mitään Shadowia. No ei mulla käs oo.
Et olisiko joku, joka parantaa vaikka Sentinel, se parantaa Defending ja Physicalit. Mutta sinänsä, jos tää kortti tulee vielä päivittämään, niin mikä siinä, kyllä tää voisi mennä tiimiin. Että tällä hetkellä tää kortti on kyllä kova, mutta toi weak foot ja skilliero on tietenkin on sille huomattava, että jos tällä olisi neljän tähän, jos tulisi olla neljän tähän weak footti, viiden tähän skillit, kolme tähän skillit, viiden tähän, vaikka viiden tähän weak footti, kolme tähän skillit, niin sit mä ottaisin ihan helposti ton Tolisson Pogban tilalle, mutta kun nyt täällä Pogballa on se neljän tähän weak footti, koska 3-4 ero on aika suuri sinänsä, mutta en mä tiedä, mun täytyy kysyä teiltä, mitä mieltä olette, kumpi on parempi, Pogba, joka nostaa kyllä salahenkeimistä kymppiin, mutta jos mietitään pelkästään Tolissoa ja Pogbaa, kumpi on teidän mielestä parempi? Kommentoikaa alas, mä tarvitsen teidän apua nyt tällä hetkellä. Ja käykää, tää heitti mun näkää ulos Ultimate Teamista, mutta eikä siinä mitään muuta, mennään palomaan yksi Rivals-matsia, nähdään kohta sen Rivals-pelin parissa. Tosiaan nyt täällä löys vastaaja, täältä tulee tämmönen tiimi, siellä on Squad, ei Squad Foundation, vaan mikä saa levelistä, toi RB, tai LB tää hetkellä, mutta siellä on Comania, se on ihan ok, mutta sitten seiskakemistillä, niin ehkä erikoinen kaka onks toi B, eiku mid luultavimmin, niin en tiedä, ihan hyvä näköinen tiimi, en muutamat kortit, mitä nyt kertakaan nähnyt, just se levelistä saatu RLB, ja sitten muita, niin tossa oli ihan hyviä kortteja. Kaligiuri on tosi kova kortti, mutta itse ehkä sitä, se jotenkin ei sovi RV-ksi, vaikka se on RV, niin mun mielestä se on enemmänkin joku CM, ehdottomasti, niin se on kyllä kova kortti. Sitä en oo oudosti edes nähnyt kertaakaan vielä tässä Fivassa, ainakaan, niin, en oo muistaakseni nähnyt, tai ehkä Lukas Paketta, ja kyllä Johan Cruyff lähtee juoksemaan, ja sit kattokaa tää, tommonen. Sitten tosta, ja pum, kyllä, noin se menee. Maalivahti kaatuu, kun yrittää ottaa sitä palloa haltuun, ja se on siellä. Saatiin Cruyffilla tehtyä se maali, ja se on 1-0 meille, johtoasemaan mennään, ja katsotaan, miten tää oikein etenee tää matsi. Silloin toi Zidane, joo. Siis toi Zidane on aivan liian hyvä, ton 95 dribbling, niinku, se on aivan hullu. Tuolla mä en sano mitään aikaiseksi, se on tekinyt mun Rudhullit ja laukoo, pum, ja kyllä se on siellä 2-1. Rudhullit vetää kova. CDM, toi Rudhullit kyllä tykkää juosta ja tykkää juosta noin korkeallekin, mutta ei se oikeastaan haittaa, kun jos tommosia viimeistelyä taitoja tekee, niin mikä siinä, jatka sama malli. Noni. Oi, come on, Johan Cruyff, ja kyllä se on siellä 4-1. Jälleen kerran toi hyvä taktiikka, että maalivahti yrittää tätä palloa kiertää sen ympäri, koska Cruyffilla löytyy sitä ketteryyttä. Ja se on siellä. 4-1 voitettiin tää matsi. Ja mulla on enää yksi voitto tarvitaan tähän Rivalsiin, niin saada huomisille palkinnot. Mulla on illalla yhtä juttuja, niin yhtä ripari hommelita, niin pitää tänään pelata vielä yksi matsi. Joten ei oo niin paha. Mä eilen pelasin sen verran paljon, niin oli aika hyvä, että muistin sen eilen, koska tänään ei olisi ollut mihinkään aikaa pelata. Mä olin eilen kipeä vielä, niin mulla oli aikaa pelata FIFA. Mutta kertoo tänne niinku oma mielipide Tolissosta ja tulenko pistämään sen. Tulenko pistämään sen Pogban tilalle? Tällä hetkellä en pistä. En ota Tolissoa Pogban tilalle, mutta mä luulen kuitenkin, että Bayer tulee pääsemään todella pitkälle tuossa Mestariliigassa, joten musta tuntuu, että jos se tulee päivittymään esimerkiksi 94, mä en tiedä mikä se tulee olemaan, joku 93, 94, totta kai sen kestää hetken aikaa, että se päivittyy, että se on jo silloin totsien aikaa ja näin, mutta silti, jos mä en saa ketään parempaa kuin Tolissa tai Pogbaa, niin sitten kyllä, jos vaan Bayern pääsee pitkälle tsemppäreissä, niin kyllä mä uskon, että loppujen lopuksi Pogba sanoo moi ja lähtee pois, mutta nyt ei sen aikaa vielä, koska se kolmentää viikfutti, vaikka Tolisso on muuten silleen hitosen parempi kaikessa, niin siinä on se, aina taustalla on pikkusesti se, että sillä on kolmentää viikfutti, mutta jos sillä on hyvät statsit, kaikki muuten on tosi paljon parempaa kuin Pogballa, niin sitten ei haittaa niin paljon se kolmentää viikfutti. Eli kyllä mä tämän ainakin säästän hetken aikaa, esim. Vaikka seuraavaan, kun Bayern tulee pelaamaan, en muista ketä vastaan, muistaakseni se olisi joku huonompi, en tarkkaan muista, mutta tietääkseni, ja näin ainakin mä muistan. Mutta kommentoikaa alas, mitä saatte tästä uudesta
tuosta player pickistä, party pack player pickistä siitä uudesta, ei sitä aikaisemmasta, vaan niinku nyt, mitkä tuli tänään, eiku eilen, niin kommentoikaa alas, mua kiinnostaa tosi paljon ja näin. Mutta en multa sano mitään muuta tässä videossa on, joten kiitos kun katsoit tämän videon, muistakaa vasta tykkää, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraava videon parissa, moikka, moi!